paarissa. Nyt me ollaan takaisin taas täällä näin pelaamassa Robberyä tänään. Ja tota noin niin, öö, Joo! Ei kai muuta kuin katsotaan mitä tässä tulee. Tänään tarkoitus on ainakin Paavon, tollanen kämppä, tota varastaa. Ja tota noin niin, uh, tosiaan, to, me ollaan nyt tuolla Pet Storessa. Me viime kerralla silleen, että me tota, mentiin tänne näin kouluun. Ja jatkoilla sitten mä, tota noin niin, varastelin täällä koulussa sen verran, että me saatiin hankittua tavaroita ja meillä on nyt toi pestore auki, mä voin näyttää nopeasti milloin koulua, jos joku ei tietää. Täällä on tällaisia dudeja, mitkä tota, on tosi ilkeitä mulle ja mä oon silleen niinku, että no, älkää alkaa ilkeitä mulle. Ja tota, ähm, niin, sitten täällä oli tällainen pro-spotti, mihin kannattaa mennä. Täältä löytyi tota, todella kalliita tavaroita täältä ihan perältä. Ja tota, täällä oli, no täällä on itseasiassa tälläkin hetkellä väkeä aika paljonkin, joten hello kaikki, jos halutaan tulla mukaan muuten, niin kannattaa tulla tuolla videon, alu, videon kuvauksessa on ohjeet tota, että miten pääsee messiin. Ja totta, tota, tota. Haluatko, että donaan 70? Totta kai mä haluan. 70 mitä? Euroa, senttiä. 70 000 euroa, ei se ole mikään juttu. Mutta joka tapauksessa, nyt niin me ollaan täällä. Ää, me voitaisiin ottaa tässä nyt muutama tällainen ja kokeilla, päästäks me pakenemaan täältä. Mä en muista minkä arvo siinä oli, mutta katsotaan. katsotaan, nopeasti minkä arvo siinä oli. Näissä sai kaksi tonnia, okei, okay, pari tonnia helposti, joten se on ihan kiva juttu. Ja tota, äh, Erikki Pelon lauantaina katsojapelejä. Äh, ei tuu streamejä, joten silloin ei tule myöskään katsoja pelejä Ja tota, otetaan tästä näin. muutamia näitä ja katsotaan, katsotaan että tästä päästään äh, liikkeelle. Peshtore tosiaan on se, minne me ollaan nyt e, e, e menossa. Voi viitsi tänne tulee tyyppi, No niin hyvä, me väistettiin se. Sen jälkeen, jos mä osaan täältä pojea, yes, en osaa täältä yes, kun täällä on liikaa Voi viitsi, niin mä joudun vankilaan, ah, täältä se No niin, hyvä. Hop, et sinä ainakaan minua vie, minne mä minne Hyvä. Niin, tänne tosiaan Näähän se homma hoituu ja tosta laitetaan. Miksi puut koko ajan? Ää, en itse asiassa tiedä. Ehkä sen takia, koska totonani, ää, ihmiset tykkää siitä, että on puetta. Kenties sen tiedä. Jos ette tykkää, niin kertokaa ihmeessä. Täällä on hey to, Hello. Ää, mutta joka tapauksessa, nyt niin me ollaan täällä. Meidän pitäisi kerätä, oliko se 50... Mitä? Ootas. 50 miljoonaa. Ja meillä on tällä hetkellä 600 000. Kö? Joo, meidän pitää kerätä 50 miljoonaa, jotta me päästään eteenpäin, mutta ei mitään hätää täällä niin joka tapauksessa on juttuja, juttuja, mikä hyödyttää. Ähm, eli toisin sanoen, täällä siis saadaan paljon rahaa, ja muistaakseni, jos oikein haluaa todella paljon rahaa, niin sitä löytyy tuolta ihan ylhäältä, joten mennään sinne. Ja tuota, miksi mä muistaisin, että mä olisi ollut hetkonen, hei, hei, älä kiusaamaan. Mä en sano, että ollut sellaisia Toistoorista, mutta se olikin eri, se oli se tota, niin, tota, lelukauppa, mikä oli silloin siellä. Niin täältä saa tosiaan todella arvokasta tavaraa. Jos on ollut vielä arvokkaampaa tavaraa, niin täältä pompitaan tonne, tosta noin ja näin. Niin yritetään täältä nyt sitten varastella muutamia. Täällä näkee varmaan joku tyyppi varastelemassa, koska täällä on tota, noin, toi. Ja mites missä kohtaa sä menet? Sä menet vaan ympyröitä. Mä voin ottaa tän. Ja tota, joo, onko sulla tyttöystävää? Kyllä, kyllä löytyy tyttöystävää. Ja tota, katsotaan sitten. Tästä saadaan tosiaan sitten 14 000, joten äh, se onkin mukavan kuuloinen hinta. Otetaan tosta lisää, katsotaan mitä siitä saadaan, saadaan saman verran vai vielä enemmän. Ja 50 miljoonaa vaan, jep, mulla on enemmän oikeaa rahaa. Okei, okay, kuulostaa hyvältä. Katsotaan, aina niin, jo tässä voi joku alkaa tappeleen mun kanssa, niin se pitää muistaa, että joku alkaa tappeleen mun kanssa, niin mun pitää klikkailla ja, ja katsoa, että voitetaanko me se. Ja näyttää siltä ainakin tällä hetkellä, että voi ollaan voittamassa, joten se on hyvä juttu. Eli 7 sekuntia vielä ja noin, voitetaan. Tiiin. Voittiin se, jolloin me saadaan otettu tää tästä näin itellemme. Tuolla tavalla sitten on, että on mennyt tuosta ohi ja näköjään joku jäi kiinni, mikä on surullista. Ja tota, katsotaan sitten, tuolta saa päältä tollasen ja katsotaan, saadaan me se Mä luulen, että me saadaan otettu se. Itse asiassa toi näköjään varmaan haastunut mutta äskeiltä sen takia, ää, nyt me saadaan tää helposti. Ja to tota tota. Ei kai siinä. Kertokaa miten teillä on päivä mennyt, olisi kiva kuulla. Ja me voitaisiin mennä kohta viemään nämä tavarat tonne pois. Itse asiassa sitä ne otetaan toi tosta noin tolla tavalla, niin saadaan ehkä otettu se. Joo, saadaan. Hyvä. Hyvä, hyvä. Ja tota, niin. Oletteko te pelannut tätä kiva kuulla. Ja, ja, ja sillä tavalla. Mä en tiedä, kuinka arvokas tavara tonne oikein tulee, jos sinne jossain vaiheessa sellainen tulee. Mutta se voitaisiin jossain kohtaa selvittää, että, että millainen siellä on. Jos joku tietää, niin kertokaa ihmeessä. Ja tota, ähm, mutta joo. Ei ole muuta kuin huono ruokakoulussa. Voi ei, ikään kuulla, jos on ollut ollu huonoa ruokaa ja tota noin, niin tää otetaan tästä. No kaikki sama hinta siinä näyttäisi vähän siltä. En oo pelannut. Kannattaa tulla kokeile, jos kiinnostaa. Tää on aika tota, kiva peli, ainakin omasta mielestä ihan mukava. Ja tota, katsotaan, tuolla on ainakin yksi tollanen. Toivottavasti toi, jota mua kiinni ei ota, jota otetaan tää tästä näin. Ja tota, tota, Katsotaas, katsotaas. Hei! Sieltä tiettyy chat chattikaveriksi. Tervetuloa chattikaveriksi. Jostain siis toi muuten näkyy, toi on vihreällä pohjalla ja siinä on toi tota niin sininen toi, totano, niin, ähm, sun toi nimi, koska sä oot, tota, toi, toi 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 Wow! Mikä liian ootkin, siis moderaattori niin se näkyy tosi oudosti, tosi huonosti näkyy, mutta joka tapauksessa tervetuloa Mutta näet taas täällä näin, missä klikki kuulee mä uskon, uskon sua ja tota, tuleeks nyt jotain vai ei? Mä en ymmärrä niin mikä juttu toi miksi tuolla on tollanen, jos sinne ei oo niinku tuu mitään Ai nyt sinne just tuli, okei okay. Hyvä, mennään sitten katsomaan sitä ja katsotaan, että mitä sinusta saa Saaks nyt jotain super paljon rahaa? Jos susta ei saa super paljon rahaa, niin tää on ehkä yksi turhimista asioista, mitä mä oon koskaan hankkinut 20 vähintään ei, sustai täsmälleen saman. Niin 14 nyt täyttä... Huijausta koko... Just, aha. Okei, okay, sit sitten me hypätään täältä alas ja katsotaan, ettei tuolla ole ketään, ketä meitä kiusaisi. Ja sit mennään viemään nää meidän rahet tässä kohtaa tälle tyypille. Mennään tästä näin, ting ding, 300 tonnia. Oi, että. Me hankitaan rahaa vaikka no, kuinka nopeasti. Mä en itse asiassa täysin varma, oisko meidän jopa nopeampi hankkia rahaa täältä alakerrasta. Tuolla ylhäällä nimittäin loppu tavarat jotenkin kesken mun mielestä. Eikun, jaa, ei täällä itse asiassa mitään oikein hyvää paikkaa. Katsotaan, mitä näistä saa näistä saa rahaa ja, ja katsotaan, katsotaan mitä siitä oikein tulee. Eli tästä saadaan ää, 11 000, okei, ihan ok, ihan no okay, no ok, joten joo. eikä toi nyt tällä haastamo, hei! Tällä haastamo, Ei, ei oo kiva ku viimeistä haastamo, tosi, tosi ikävää, tosi ikävää. Milloin face reveal? En tiedä, en tiedä vielä milloin tulee face reveal. Sitten, kun tuntuu siltä, että haluu facein, facein näyttää, niin sit varmaan, se on varmaan se hetki, kun sellainen, Tota tapahtuu, mutta katsotaan nyt. No niin. Meillä menee turhaa aikaa, jos täällä haastetaan keskenään toisiamme, kun meillä on kuitenkin niin, taas, niin mahdollisuus, tiedättekö, äh, kerätä niin muita juttuja, et ei ole pakko vaan kerätä toisten juttuja, niin eikö silloin kannattaisi tehdä sillä tavalla. Ja tota, jos täällä tosiaan väki ihan hirveästi tota no, niin, äh, tulee niin haastamaan mua, niin siinä me joudutaan pistämään ne piiloon tai silleen, joten, joten se on. laitaa äh, laitetaan striimaan. Oho, en mä osa kirjoittaa, no ei saa, että ei saa, että vaikka, tuota, no niin, en osaakaan kirjoittaa. Ja tota, tota, Um, kuivan kui Mä oon 23 vuotta, eli toisin sanoen 23. En mä tiedä, voiko sitä sanoa mitenkään muutenkaan, mutta joka tapauksessa mulla on nälkä, ikään kuin että sulla on nälkä. Kannattaa käydä hakemaan ruokaa, tuut sit vaikka katsomaan ruoan kanssa tätä tai sitten tota noin, ruoan jälkeen, uh, jos silloin vielä on pelit käynnissä. Ja vitsit, miksi mä nyt päässyt tonne? Come on, on okei, okay. mä piilotan nyt nämä pelaajat, koska toi, jos toi on tossa mun edessä koko ajan, niin mä en näe mitään, ja ei tonne hyllyn päälle pääse varmaan sittenkään. Joten siinä meidän pitäisi ottaa ne niin tästä jostain tosta ainakin saatettu ton varmaan, joten se on Helppo. Jalmarits paikalla, Moro morojalmarits Ja Minecraft Gamer laittoi yhden euron superchattiin Kiitos yhdestä eurosta, arvostan erittäin paljon Superchattia noin, superchatti ja kiitos siitä Erittäin paljon Ja tota tota sitten katsotaan tästä näin, pompataan tänne näin. Ja mä en tiedä, mi, toi, toi, kai käyttäytyisi jotenkin oudosti toi dude, joten sitä pitää varoa. Se menee penkkien päälle ja muuta tällaista. Ja voisitko nyt ottaa tän? Please, mä en halua jäädä kiinni, mä en halua kiinni, mä en halua halu jäädä kiinni. Mä en tiedä, minne se menee, mutta tota, otetaan tää nyt tästä. Okei, okay, 14 tonni, ihan ok, ihan ok. Mutta tota, ää, mutta, mutta, ootko nähnyt tota, joo, jonkun muun? En tiedä, mutta nyt mä kerään nää kaikki tästä sitten, kun ei. Tonne päässyt Ai vitsi, te ootte kyllä nyt kaikki ihan mun Saisko Saisikohan pandoista paljon rahaa? Kertakaa, pandoista saa rahaa. Olenko jäsen? Ähm, ainakin sä oot niin joku. Eli saat joko jäsen tai sitten toi chattikaveri. Mä en nyt ikävä kyllä näe suoraan sitä, kumpi sä oot. Mä voin katsoa sen tässä kohta niin kuhan vielä. Kunhan viedään rahaa tänne ensin, niin katsotaan, katsota sen jälkeen, että mikä sinä olet, jos sua se kiinnostaa. Öö, siinä pitäisi lukea kyllä jossain, että oot sä jäsen vai chattikaveri, varmaan näet, näet, sen jostain itsekin. Ja tota, jos siellä lukee, että sä oot jäsen, niin sä oot jäsen, jos sä oot chattikaveri, sä oot chattikaveri. Ja tota, tota, minä vaan chattaan. Hyvä, mahtavaa, se on aina hyvä. Hyvä, jos siellä on chattaa ja Tykkään siitä. Mitä sä teet työksi? No tätähän mä varastelen tota, äh, mikä tää, lelukauppa, ei kun lemmikkikauppa. Niin sitä, sitähän mä työkseni tällä hetkellä teen täällä näin. Eli siis toisin noin YouTube-videoita. YouTube-videoita ihan työkseni teen. Tuosta saadaan lisää rahaa, saadaan 13 tonnia, anteeksi 300 000, eli nyt meillä on yli miljoona kevyesti, me tarvitaan 50 miljoonaa, oi vitsi, täs muuten kestää, täs kestää muuten kauan. Um, Miksi sinä ryöstät kauppoja, kun tiedät, että se on väärin? Toi on muuten hyvä kysymys. Öö, mä luulen, että se on tää tota no niin paikka, mikä on sekoittanut mun pään, että mä ryöstän näitä. Öö, <coughs> mutta tosiaan joo, ehkä ei kannata oikeassa elämässä yrittää. Ja ehkä sekin on syy, että tässä nää rangaistukset on niin pieniä verrattuna siihen, että tota mitä tekee niin, mä pelkään, että toi tulee kohta tänne, tuli joo. Öö, niin sitä varten se on kiva, kiva täällä ryöstellä kauppoja. Ja tota niin, ehkä se on se. Se on syy, että koska tota no niin tässä on niinku, vähän niinku tavoitteena ryöstää, ryöstää kauppaa, niin sittenhän kai se pitää. Okei, kerrataan nyt tästä järjestyksessä ja katsotaan mitä tapahtuu. Mitä jäsen tarkoittaa? Jäsen tarkoittaa sellaista ränkkiä, millä saa erilaisia etuuksia. Jos sä painat sen liity niin siitä näkee tosiaan, että mitä kaikki etuuksissa saat siitä jäsenyydestä. Se itse napulan pa nappulan painaminen ei vielä paina mitään, mutta sitten siellä tulee tosiaan ohjeet, miten voit niin ostaa jäsenyyden, jos sellainen kiinnostaa. Ja tuotani, jos päätät ostaa jäsenyden, niin siitä saa esimerkiksi sellaisia etuja, että pääsee jatkoille juttelemaan muun kanssa. Yleensä jatkot puolesta tunnista tuntiin. Uh, ne on aina suoraan striimin jälkeen ja yleensä mä myös uh, nykyään itse asiassa jatkoilla striimaan. Eli puoli tuntia enemmän striimiä periaatteessa saa siitä. Hetkinen, hetkinen, hetkinen! En mä sitä aina, että joku yritti viedä mun ton jutun, mutta okei, okay, Ves, sitten. vies sitten, mä otan tän. Toi on ikävä, kun totu, niin toi, toi, tekee tolleen, mutta, mutta jo pyydä tupu pelaamaan. Voisi periaatteessa pyydä tupun pelaamaan, kun se kai täällä tääl pelailee. Ai niin mä unohdin, mulla on nyt otettu toi pois, niin mä en näe, missä noin noi toiset tyypit menee, jos täällä menee tosiaan sellaisia, ketkä haastaa sit mua. Ja tota, otetaan toi nyt, katsotaan saamme me sen nyt. Me ehditään ehkä saamaan tää paremmin joo. Kyllä me ollaan selkeästi, selkeesti nopeampi klikkailemaan kuin täällä muuta. Liityn jäseneksi 20 minuuttia sitten. Hetkonen, mä en huomannut sellaista ollenkaan. Ootas, mä katon sit saman tien, koska... tota no niin, Öö, siitä jostain tullut ilmoitusta. Paat siitä, että Savastin liittymisestä tuli ilmoitus, niin mä jotenkin. Öö, sitten se jäi jotenkin vaan silleen, että mä luulin, että, että tilanne on ok, joten oota, mä katon. Katon tilanteen täältä näin, tuolla, no niin hyvä hei, aivan kaksi minuuttia sitten tarkoittaa, että ennen striimiä, joo, sä oot jäsen, pidä paikkansa, kyllä, tervetuloa, tota niin, jäseneksi, mahtava uusi uusi tyyppejä tosiaan, öö, paattelut, että tosiaan, tai no niin, sä liitit enne, ennen, ennen joten sitä mä en ikävä kyllä pystynyt silloin huomioimaan, mutta, mahtava nää täällä, tuu ihmeessä, jatkoilee Discordiin sitten, kun tota no niin, öö, striimi on loppu, kannattaa tulla, jos Discord löytyy. Ja tuota, täältä näin nyt näitä. Tällä tavalla otetaan tuolta noin, toi, tästä näin. Ja katsotaan, katsotaan sitten mitä tapahtuu. Öö... kävin viime viikolla Titanikissa. Cool, nätti. Hetkinen, onko se mahdollista? Mä en tiedä, että Titanic on jossain. Musta tuntuu, että tässä on joku juttu. Oletko varma, että se ei ole joku muu? Tyyli Vaasalaiva tai joku. En tiedä. Missä on Titanic? Kerro mulle. Kerro mulle. Onks mä, onks mä, jotenkin tyhmä ja mä en tiedä, että se on oikeasti mahdollista käydä jossain vai, vai mikä Onko Onks mun lemmikkejä? Mulla ei ole lemmikkejä. Mun isällä on nykyään koira. Oli kissa silloin, kun mä niin kun siellä kävin asustelemassa. Niin tota, sillä oli kissa silloin. Ja tota, tota, tota. Uh, muuten ei oo mitään. Ei oo mitään. Eli tosiaan on eläinten kanssa ollut joskus tekemisissä jonkun verran, mutta en. En, en tiedä. Ihmeellisiä ne. Ihmeellisiä ne. Voisin pyytää tubuun, mutta en mä tiedä missä se on ja tota no niin, Mä tykkään enemmän ehkä yksin kuitenkin striimailla Voi vitsi, mitä mä nyt mokasin ton tolle Mä koska klikkasin poistaa jotain Maksaako superchat? Joo, Superchatti maksaa. Äh, jos maksaa kaksi, eur kaksi euroa, niin silloin totana, niin pystyy laittamaan superchattiin viestiä. Ja jos laittaa niin yhden euron, niin silloin ei saa viestiä. Mutta tosiaan äh, se on sellainen korostettu viesti, mikä sitten näkyy, näkyy jos sellaista tosiaan haluaa. Ja tota, kerätään tämä panda tästä seuraavaksi. Onko sulla ammattituktintoa ynnä muuta sellaista? Äh, lukion olen käynyt ja armeijassa mä oon ajanut itselleni ammatti kuorma kortin, Joten se on mun tämänhetkinen tilanne tota noin, ammattipätevyyksistä, eli siis pätevä ammattikuljettaja olen, jos se on sellainen, ainakin vielä hetken aikaa, kun, kun se on voimassa se kortti, katsotaan kuinka se on voimassa, koska se vanhenee aina välillä. Öö, Otetaan noin, tällä tavalla, näin. Mä just sanoin jossain vaiheessa, että miksi te tiimat haastatte toisiaan, kun ei ole mitään järkeä haastaa, mutta, mutta haastoipaan kuitenkin. Milloin 20 tunnin striimi tulee? Tavoite olisi, että 20 tunnin striimi tulisi nytten tota Uh, ei nyt tällä viikolla, vaan sitä seuraavalla viikolla Mutta katsotaan, katsota, mitä tulee käymään Eli yritetään nyt saada tää meiltä pois Saatiin, jes mahtavaa Ja tota niin me voitettiin se Joten se on hyvä juttu Ja tota tota ja eikä siinä on oks oksennustaudessa kuumessa yskässä niin uhassa Voi ei ikävä kuulla jos on tällainen tilanne Toivottavasti paranet pian koska ei oo koskaan kiva olla kipeänä Ja kerätään nyt tosiaan näitä Niin paljon kuin saadaan Onko sulla oma serveri? Ja multa löytyy Slinkon Craft on serverin nimi. slingoncraft.net on se IP, joten sieltä vaan to, niin, mukaan peleihin, jos haluaa. Ja tota, tää ei ole tosiaan mun oma serveri, missä mä nyt pelaan, mutta siellä Slinkoncraftissa löytyy kaikkea mahdollista. Sieltä löytyy duelsi, löytyy sellaista Crit PvP-tyyppistä, missä pelataan. Tota, ei niin vähän muuta löytyy perussurrilla, niin pystyy rakentelemaan ää, eri paikoissa ja muuta. Muuta kiva, joten kannattaa mennä kokeilemaan, jos kiinnostaa. Ja tota, tota. To, to. Meillä alkaa olla aika paljon rahaa. Meillä on nyt jo 500 000, mutta se ei nyt riitä vielä. Me tarvitaan lisää, joten kerätään sitä vielä. Ja katsotaan, joku Challenger taas hyökkäs mun Se ei kiva. Tubu on sun edessä. Oliko se muka Tubu? Mä luulin, että se oli vaan joku, kenellä on Tubu skinni. Mun mielestä näytti enemmän vaan joltain, kenellä on Tubu skinni. Mä voin katsoa uudestaan, jos se oikeasti oli Tubu, mutta... Mut kun mä en jotenkin uskon, että se olisi ollut Tubu itsessään... Oliko? En mä usko. Mä luulen, että se oli vaan tubus tubuskininen tyyppi. Eiks niin? Vai mitä luulette? Veikatkaa. Veikatkaa te, kun te ootte, tuota, niin ehkä... Viisaampia ja tunnistatte tupun, jos tupu on aito tai ei oo aito. Otetaan no, tosta noin nyt noin. Ja katsotaan. En vaan pelaa krafti koska tablettiversio on totta. Hei, mutta ei hätää. Kyllä me joku päivä keksitään teillekin jotain teille tablet-tyypeille. Jotain juttuja, joten älkää pelätkö, älkää pelätkö. Älkä Kerätään toi tosta noin selkeänä tälle puolelle. Meillä on nyt 22 tällä meidän laukkuun täyttyvyys, joten lähellä ollaan. Lailla ollaan, että pitää lähteä tota, niin viemään tää saalis jonnekin, joten itse asiassa voidaan viedä valas 3000. Musta tuntuu, että se ei ole todellinen tubu, mutta kertokaa ihmeessä, jos, jos on väärässä, että tubusta on tullut jostain syystä valas. Koska muistaakseni se ei ole valas. Mutta ei sitä koskaan tiedä. Um. Noi, meillä on nyt aika paljon tavaroita. Ehkä me viedään nämä tässä välissä ja katsotaan, ettei nyt vaan mokata sitä silleen, että tiputaan jonnekin suoraan tuollaisen hullun syliin. Ja ne katsotaan tosta noin ja sen jälkeen mennään tästä. Älä käänny oikealle. Älä nyt tänne, voi pitsit nyt mene pois. Kiitos, hyvä. Huh. Vai jo hetki aikaa pelästä, että jos toi nyt tulee tänne, niin se olisi ollut ikävä. Nyt meillä on jo pari miljoonaa kevyesti rahaa, vai onko pari miltsiä kyllä, joten sitten ei muuta kuin lisää vaan. Lisää vaan juttuja. Mä pyydän iskää ostaa ton jäsenen siis. Joo, kannattaa kysyä, jos haluaa. Jos ne sanoo, että ei, ei toi ei ole sellaista, miten sä, sä saat käyttää rahaa, niin sitten oot vaan sille, että okei, okay, sorry, ei sitten, ei sitten. Mutta jos haluaa, niin onhan se mahdollisuus, ja jos haluaa, niin sitten suosittelen jäsenyyden hankkimista, koska siitä tosiaan saa sitten kaikki kivoja juttuja. Kaikki kivoja juttuja, sit saa ne kaikki emojit myös käyttöönsä, mitä siellä chatissa välillä näkyy, jos sillä on joku jäsen, niin näyttäkää myös niitä emojeita. Voi vitsi, mä jäin vankilaan. Ah! Oi, oh ja nyt mä oon vielä ihan sairaan kaukana. Mä en oo täysin varma, Mitä uh, miten toi toimii, että kun tässä on näitä ihme juttuja, mä näin tupaja videosta, että se joutuu tällaisen, niin mä en tiedä, miten sinne joutuu, tota. Ah, mulla pitää olla joku swat juttu. Okei, okay, joo, joo, joo. Joo, joo, joo. Siinä on muutama. Jehä, yeah, Jalmarits, moro, mahtavaa, että säkin oot täällä. Mä näin sit kyllä aikaisemmin, mutta joka tapauksessa. Siellä on, siellä on, siellä on. Öö, ja tota, tota. Mä jatkan tästä ja matkaa. Nyt sieltä tulee jalvarit siltä vaikka kuinka paljon näitä hymiöitä. Siellä on vaikka ja kuinka paljon. Mitä enemmän tulee muuten jäseniä, sitä enemmän pystyy hymiöitä myös lisäämään. Tällä hetkellä siellä varmaan on silleen, että voitaisiin lisätä, jos halutaan. Jos jollain jäsenillä on idea, millainen hymiö pitäisi lisätä, niin kertokaa ihmeessä. vaikka siellä Discordissa on helpoin kertoa, koska siellä mut saa helpoiten kiinni, niin esimerkiksi jatkoilla kertoa, että hei, tällainen olisi kiva, niin sit voidaan katsoa, jos sellainen lisättäisiin. Mä en tiedä, pitäisikö mun ostaa jotain. Etkö ne mä enää mitään voi? Bitsit. Mä en tiedä, pitäis kun mä siis jotain uh, muita juttuja. Katsotaan, mennään kautta spawn kenties. Ei, en pysty, pysty mennä, jos mä kirjoittaisin. Äh, ah, pitääks se kirjoittaa oikeesti loppuasti. Noin. Katsotaan, niin mä oisin voinut ostaa täältä siis tuota, noin tavaraa. Mutta mä en tiedä, saaks mä ostettu mitään kalliimpaa enää, mitä mulla on. Mä jotenkin kuvittelisin, että saisin, mutta mä en muista enää, mitä mulla on. Eli mä en halua ehkä jaketti. Mä olisin nopeamman hanskan. Katsotaan, katsotaan kuinka nopeat hanskoja sulla on myynnissä. Etkö ne, mikä mulla tällä hetkellä on? Mulla on tällä hetkellä uh, strength 9. Ja mitäs, mitäs täällä on vaihtoehto? on you already own this. Täällä on 8. Se, siis, sitä mä en tarvi kymppi uh, maksaa 2 miljardia? Kö? Ei, ku 2 miljoonaa. Onks niinku sellainen, mikä voisi ostaa nyt? Ehkä. Mä en tiedä, vaan onks sit hirveästi hyötyä. Pitäisikö me kokeilla? Pitäisikö me ostaa Rainbow-juttu? Kertokaa. Kertokaa, kertokaa, kertokaa. Ostanko sen vai odotetaanko, että me saadaan joku kalliimpi näistä? Öö, esimerkiksi joku, joku muu mä odotan, että mitä te sanotte. Toinen vaihtoehto on, että me ostetaan täältä näin, tota näin tällaisia. Ja mä pystyisin ostamaan varmaan äh, 30 slottia ainakin mä pystyisin ostamaan. Ja mä voisin, itse asiassa muutama en voi ostaa. Eli ostetaan toi hanska. Joo, joo, ostaa ainakin se ihmiset Ostaan että se siis. Ostetaan tosta noin, noin. Ja sen jälkeen osta, yes. Okei, okay, nyt niin mulla on uusi hanska. Yes, mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa. Tän kanssa saadaan todennäköisesti vähän nopeampaa hankittua juttuja, joten, joten tota, katsotaan mitä siitä, siitä tulee. Täällä on tyyppi menossa jo eteenpäin. Mekin mennään. Nyt meillä on tällainen hanska, millä me voidaan fanittaa kaikkea. Okei. Okei, okay. okei, okay, okei. Okay, okay. Miten niin, ihmeessä saanut Slinkon 10 minuutin aikana 1 miljoonaa? Äh, siis kyllä se nopeasti tästä näin tulee, kun tuota, no, niin keräilee. Keräilee, keräilee. Niin ei kai siinä kauan mene, mutta 50 miljoonaa. Huhhuh, se on muuten aikamoinen työ. Jos miettii, että 10 minuutissa saa miljoonan, niin 50 miljoonaa tarkoittaa, no, ihan liian paljon. Ja sitten jos miettii, että niin meidän jos tavoite nyt saada se 50 miljoonaa tässä jossain kohtaa, niin en tiedä, onko se niinku edes realistinen mahdollisuus. Mä luulen, että me tänään menty Paavo totanen, kämpille totanen, ryöstelemään, mutta voi olla, että ei mennäkään tänään pesusienen kämpille ryöstelemään. Joten pahoittelut siitä, että mä luulin, luulin, väärin. Katsotaan, katsotaan miten käy. Joka tapauksessa tätä kauppa me nyt ollaan täällä ryöstämässä ja se on, se on hyvä, että mä sitä ryöstetään. Katsotaan, millaisen kiapin saa tehdä. Uskaltaako tästä ottaa tänne vai tuleeko se jonnekin tänne? Se tulee tosta, sit se menee minne, sinne, okei. Okay. minä Minne sä sit menet? sinne, okei. Okay. Otetaan se, okei. Okay. Toi on paljon selkeämpi toi, toi tyyppi, mitä se juoksee. Joten Ehkä me mennään tänne sitten, ja otan täältä nämä pandat. Vitsi, kun täällä on näin monta tyyppiä tällä hetkellä ryöstämässä, niin tää on vähän hankala, hankala paikka olla, mutta, mutta ainakin on aikaa keskustella teidän kanssa, Että jos teillä on mitään kysymyksiä, mitään ä, tarinoita, mitä haluatte kertoa, niin nyt on hyvä aika kertoa, koska tässä on tosiaan ä, hyvin, aikaa, hyvin aikaa keskustella teidän kanssa. Ja tota, joo, noi ottaa noi, joten turhaan mä menen sinne me odotetaan sit uusia, uusia juttuja, katsotaan milloin sellaisia tulee. Paljon se pvp maksaa? Se maksaa tosiaan 50 miljoonaa, joten siihen on kyllä vielä aika pitkä matka. Katsotaan, otetaan tällaisia sitten. Ehkä me kerätään näitä pienempiä. Katsotaan. onko mitä järkeä? Onko mitä järkeä kerätä näitä pienempiä vai onko se, onko ihan tyhmä, tyhmä idea? Oliks kiva silloin siellä Ronin streamissa Oli, se oli ihan hauska. Siitä on tulossa varmasti jossain kohtaa joku kooste muunkin kanavalle, että mitä ihmettä tapahtui tai mitä ihmettä muuten vaan. Niin sitä odotellessa Petstoren jälkeen tulee Chevrolet Store. Eikä tuo, toi tulee seuraavaksi. Mikä Jeverly Store? En mä osaa kirjoittaa. Eikö siis puhu? Toi siis joka tapauksessa siis korukauppa. Joku sanoi, että tulee korukauppa sen jälkeen. Joten okei, okay, hyvä tietää. Mutta okei, okay, jos tuolla ylhäällä on tyyppejä. Sieltä saa niinku... Mitä sieltä saa? En mä enää näe. Ai niin ei edes näykään. Sieltä ää... sai... 15 000 yhdestä, ja näistä mä saan niinku 8 000 yhdestä, eli näistä mä saan niinku kahdesta sama verran, mitä tuolla yhdestä, niin periaatteessa mä luulen, että tota niin nää on sit nopeempi, koska näitä on enemmän, joten kerätään näitä sitten siinä tapauksessa, ja tota... Totta, totta. Kiroilet elämässä. En mä tiedä, kaipa kaikki jossain määrin kiroilee jossain vahingossa jotenkin, mutta harvemmin. En mä, en mä, koe, että kiroilu on mitenkään niin hauskaa tai kivaa tai järkevää, niin en mä sit kiroile. Niin se on se, se, on niinku se juttu. Riippuu ja täysin seurasta. Riippuu. Jos, jos, muut kiroilee hirveästi, niin helposti itse tarttuu myös se, mutta, mutta en, oikeastaan, en oikeastaan, koska en, en ymmärrä sen tota, no niin, kiroilemisen ideaa. Ja tota tota, Korkokauppa tulee seuraavaksi se maksaa 6 miljoonaa. Aha, okei. Miten mä sitten oon kattonut jotenkin väärin tämän tilanteen? Onko mä kattonut, ollut väärällä puolella? Mä luulen, että mä ollut väärällä puolella. Se on se juttu sitten. Mutta 6 miljoonaa ei edes ole paha sitten, joten hyvä. Tää on nyt tosiaan lelukauppa, missä mä nyt oon. Joten käydä katsoa, sit kun saadaan se 6 miljoonaa. Mä luotan suhun, Mirjami. Jos sä huijaat mua, niin tota, No ei kai sillä sit voi tehdä yhtään mitään. Mutta kerätään nyt näitä joka tapauksessa tästä näin. Nyt me saadaan paljon enemmän mun mielestä rahaa mitä äsken. Meillä on nyt jo melkein tota noin 2 tota 000, anteeksi 300 000 ja me ollaan mun mielestä 300 000 kerätty joka kerta, joten, joten se on hyvä. Meidän pitää tehdä tällaisia reissuja sitten muutama, niin sitten me saadaan tosiaan hankittua se juttu, joten katsotaan, katsotaan mitä tulee käymään. Ähm. Teetkö sitä Ronin streamistä kosten itsellesi? Joo, siis mä ajattelin tehdä itelleni kosteen siis omasta osuudestani. Mä tuun tekemään siitä, kun mä autoin sitä siellä survissa, en oikeastaan muuta. Mutta sekin oli ihan kiva, niin, niin sillasta. Sellaista luvassa, joten kannattaa totena, niin tilata mun pääkanava, jos sitä jostain syystä et ole tehnyt. Jos kiinnostaa Minecraft sisältö. Ja tuota, tein ruuan. Hyvä. Mahtavaa. Okei, okay. nyt en ala tänne. Hyvä. Huh, mä luulin hetkeä katsoa, jos tullut hyökkäinen mun kimppu ja siinä olisi ollut jumissa, mutta ei. Okei, okay. täältä me päästään takata, menee tälle rauhassa. Tää avoin kartta on aika selkeä, mitä tässä mennään. tässä ei niinku ole ongelmia minkään kanssa, paitsi nyt näyttäisi vähän ongelmalta, että okei. Okay. Tästä päästään menemään viemään tänne näin. Ja näin. Okei, okay. niin, uh, no käydä kohta katsomassa. Käydä kohta katsomassa, kun mä saan pari miljoonaa, että onko siellä joku juttu. Mä olisin voinut nimittäin silloin, jos se juttu on niin, että, että Pari miljoonaa mä saan jo kaikkea coolia, niin mä oisin voinut ihan hyvin sitten äskenkin melkein jo sen saada, joten vähän mokasin sen. Virvelipaikalla, moro virveli, mä oon sutkin täällä näin pitkästä aikaa, tai en mä niin pitkä aika, mutta, mutta joka tapauksessa mahtavaa, että oot täällä taas, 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 taas. On kiva kun sä höpöttelet, sun ääni on kiva, kiitos, mahtavaa kuulla, että tykkäät, tykkäät mun äänestä. Monet sanoo, että mä huudan hirveästi. Kertokaa, jos mä huudan teidän mielestä. Mä oon yrittänyt nyt laittaa mikkiasetuksia silleen, että se ei klippaisi mun ääntä ihan hirveästi, niin sit se totena, niin ei kuulosta niin huutamiselta. Ja tota, muutenkin, muutenkin, muutenkin. Streamissä mä ehkä ainakin puhu vähän hiljempaa kuin normaalisti. Olette varmaan huomannut, että peleissä ehkä tai totena, videoissa helposti puhuu vähän kovempaa. Et sä kyllä huuda yhtään. Jep, munkin mielestä mä en oo koskaan oikein ymmärtänyt, miten niin huudan. ehkä mulla on vaan kova ääni tai Mat korkea ääni? En mä tiedä. En tiedä eikä kiinnosta. Okei, elä tuu tänne. Hyvä, se ei tule tänne ollenkaan. Joten se on hyvä. Öö, meillä on vaikka kuinka paljon massii. Joten se on hyvä juttu. Puhut isosti, mut et huuda. Niin, just näin. Isosti puhuminen on öö, mun mielestä tärkeetä. Ei huuda. Hella. Hella. Hei, niin ja totta. Tämän muuten striimin päätteeksi Chavas tulee julkaisemaan yhden videon, missä me pelattiin yhdessä. Kannattaa mennä Chavasti kanavalle sitten tämän videon päätteeksi katsoa se. Se oli hauska, se oli sellaista tota, niin kivaa peliä. Mutta ei vielä, ei vielä, se ei ole vielä julkaissut sitä. Julkaisee jossain kohtaa, tossa näin, tota on niin video aikaa. Mutta mä tuun mainitsen vielä erikseen, joten silloin kannattaa, silloin kannattaa sinne hypätä. Ja tota, tota, katsotaan. Katsotaan, katsotaan, huudatko, jos näet Creeperin? No joo, siis, no, siis, jos mä näen jotain sellaista, mikä aikoo tappaa mutta niin helposti tulee panikkihuutoja ja muuta sellaista, mutta siis en mä, en mä perus uh, puhumisella, kun mä höpöttelen, niin kai, kai huudan ihan hirveästi ainakaan. Joten, joten joo, kerätään näitä nytten, kun tässä pystyy näitä keräämään. Ja ei, come on, siis niinku, sulla on niinku tässä näin, vaikka kuinka monta vaihtoehtoa kerätä näitä juttuja, ja sit sä, tuut, sit sä tuut, just mun apajille, niin on se, on se kyllä kummallinen kaveri. Kummallinen kaveri, kummallinen kaveri. No niin, nyt sä et voi enää haastaa mua aikaa, joten tää on hyvä juttu. Hyvä juttu, hyvä juttu. Koot mulla taas täynnä muuten toi, joten se on hyvä juttu. Katsotaan, pistetään tosta noin nyt sitten tolleen. Ja no, nyt se on piilossa, niin meidän ei tarvi sitä sitten, siitä sitten niin paljon välittää. Kerätään näitä, mennään tänne näin keräämään, tuolta noin Ja katsotaan, on se ilkeä. No niinpä, niinpä, hirveän ilkeä. Miksi sä kerännyt sitä? Hello, hallo. Ei näitä toimia aina nää hommat. Pelaa survia sun 20 host livessä. Joo, siis ainakin survia on tulossa varmasti. Ja varmasti muitakin, tota kaikki mahdollista pelejä. Mä ajattelin, mäkin voisin kokeilla jonkun sellaisen HC-haasteen tai sitten. Miksi toi aina tulee just siihen aikaan, kun mä oon menossa tästä ohi, mä en ymmärrä. Mutta niin, siis kokeilla var... joku sellaisen, että vois kokeilla päästä peli läpi tai muuta tällaista, niin katsotaan. Katsotaan, mitä siitä oikein tulee. Onneksi mä en nyt sit kerää sitä 50 miljoonaa, koska mä ajattelin, että te on niinku ihan hirveä paljon rahaa. Niin kerätään se 6 miljoonaa ja katsotaan, jos se riittäisi jonkin. Ja voi vitsi, tonne kestää kyllä aina ikuisuus kävellä, niin mä en tiedä, onko se, onks se niinku vörtti mennä sinne. Katsotaan, kuinka paljon näistä saa. Kuinka paljon saa sinusta rahaa? Saako sinusta yhtään? Mä luulen, että näistä on se sama 8 tonnia, joo. Joten, joten joo. Melkein kaikki on kipeänä. Jos on ikävä kuulla, että porukka on kipeänä, mutta ei kai sille oikein mitään voi. Paranemisia vaan nopeita sellaisia toivotaan. Ja, ja katsotaan. katsotaan, mitä siitä sitten tulee. Missasinko jotain? Et se ihan hirveästi mitään missannut. Tuota, oho. Öö, me ollaan tässä näin ryöstelty tätä kauppaa ja näköjään tota niin papukaja oli arvokkaampi, joten se on hyvä tietää. Ja katsotaan nyt, eläs nytte haastamaan, kun mä tässä näin yritän, yritän kerätä tätä niinku ihan, ihan itekseni vaan. Please, come on, mun, mun papukaija, eikö mun, mun tipu. Jos tästä ei saa nyt 50 tonnia, niin mä itken ja mä sille ihan turha haasto. Ja mä voitin sen kuitenkin. Just just. Just just voitin. Katsotaan kuinka siitä tulee. Siitä tulee 11 tonni. Okei, se oli kuitenkin ihan hyvä. Okei, ai taasko. Taas katsotaan, niin Okei. Mitä? Eikö kumpi lähti siitä pois? Mä en tiedä kumpi lähti siitä pois. Näköjään vastusta, joten mä saan kerätty tänkin. Tästäkin saa 11 tonni, joten se on hyvä juttu tuolla tavalla. Yes, yes. Sitten kerätään täältä näin lisää. Okei, no sitten otetaan toi. Ja, ja joo. Viltti on uskollinen moni. Kyllä, pitää paikkansa. Pitää paikkaansa, se on kiva tyyppi. Se on kiva, kun se moderoi. Moderoi teitä ja vahtii, että te tee mitään tyhmää. Mutta ette te koskaan tee mitään tyhmää, niin ei mitään hätää. Noin. Öö, entäs panda? Kuinka skallis saat Panda, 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 panda. Ei vitsit, kuinka? Noin. Katsotaan, kuinka paljon pandasta saa saaksit yhtään vai, vai miten käy. Onko se 11 tonni? Joo, sekin on ihan kova hinta. Sekin on kova hinta. Äh, joten kerätään sitten näitä yläjuttuja. Ahaa, mä en voi haastaa, koska siinä on jo joku toinen, joten ei ole kiva juttu. Te modivideoita. Öö, mä en tiedä, mun mielestä joku tekee jo niitä, joku tubutyyli tekee aika usein sellaisia, niin... tai en mä itse asiassa tiedä kukaan niin. Mä en oo pelannut hirveästi modeja, enkä oo niin koskaan nii niihin oikein perehtynyt, niin en sit oo videoitakaan tehnyt, mutta katsotaan jos joskus ehkä sellaisikin voisi tehdä. Tosta noin, hankitaan meille, nyt meillä on yli miljoona jo, eli tota, kuutta miljoonaa kohti ollaan menossa, toivotaan että sinne päästään. Ja tota, Paavo pesu siellänen kämpille ei kyllä varmasti edetä menemään, voi vitsi, mä nyt harmittaa kyllä se. Koska Paavo, mä oisin halunnut morottaa sitä, mutta no, huomenna sitten. Tai siis ensi kerralla. Ei huomenna varmaan tuu striimiä, joten, joten, älkää odottako, että huomenna tuli striimi. Katsotaan, nyt täällä on ainakin tilaa. Katsotaan, onko täällä väkeä. Mä en tiedä. Mä voisin katsoa sen heti, kun mä oon saanut tän yhden hankittua. Um, eli tosta noin. Niin katsotaan, laitetaan toi päälle. Onko täällä ketään? On täällä joku mafioso jossain, okei. Okay. Moi. Kerätkö tätä? Et, okei. Okay, sä vaan, vaan afkaat täällä, hyvä. Mahtavaa! <laughs> Slinko on ollut paavon. Jep, joo, siltä vähän tuntuu. Siltä vähän tuntuu, siltä vähän tuntuu. Aloita joku modpack, esimerkiksi Crazy Craft. Joo, siis voisi aloittaa joku tollasen kanssa, mutta tällä hetkellä mulla on niin paljon no ton, niin muutenkin jo noita, noita, noita kaikki surveja ja muuta kesken, niin mä en tällä hetkellä halua aloittaa. Mutta sitten esimerkiksi kun mä saan sen hardcore, random hardcore survin niin valmiiksi, niin sit vois katsoa, jos toton, niin voitaisiin joku, joku toton, niin uusi modipack aloittaa. Mutta, mutta katsotaan sitä tosiaan sitten siinä kohtaa, kun tota noin, äm, tuota, on sellainen tilanne. Ja katsotaan, toivottavasti toi ei nyt mene noita, kun mä ajattelin, että mä olisin hakenut sen. Hopp, op, op, ei, vitsit, okei, okay. kaikki hyvin, kaikki hyvin. Hoppaa, saadaanko me tää? Saadaan, hyvä, mahtavaa. Ja tota, Mä luulen, että on keskiviikko. Joo, ei tänään ole keskiviikko. Heille taas porukat luulee, että on torstai. Mä en tiedä, mikä, mikä ihmisiä nyt vaivaa. Että kaikki luulee, että on joku ihan outo päivä, vaikka se on oikeastaan ihan normipäivä tänään on. Tota noin, niin, tiistai. Ei ookaan, Hetkonen. En mäkään tiedä, mikä päivä tänään on enää. Öö, äh, hetkonen. Hetkonen, sä itse asiassa luulit, että tänään on torstai. Hetkonen, onks tänään torstai? Eikö mä en enää tiedä, mitä sä luulit, että tänään oli. Ei kai siinä, ei kai siinä. Mä luulin, että on keskiviikko, niin niin, joo joo joo. Mä menin sekas jo. Mä menin jo mä en enää tiedä mikä päivä on, voi voi. Täällä alhaalla on hyvä ottaa lemmikkejä. Joo, täällä alhaalla on hyvä, tuota, niin, täällä on ainakin, tuota, niin, paljon, paljon näitä, joten sen takia tää on ihan kiva. Tänään on penkkipäivä, sanoo Chavasta, jep. jep, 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 aivan, aivan. Tänään on hernekeittopäivä, eikö sekin ole joku juttu? Sekin on joku juttu, Uh, ainut ongelma vaan näissä alhaalla on just se, että kun näit, näissä saa vähän vähemmän rahaa, niin niitä joutuu keräämään enemmän, mutta wow, toi meni läheltä toi ukkeli mua. Onneksi mä just väistin sen, mutta kun tuolla on tyyppi nyt, niin ketä keräilee noita, ja täällä on tyyppi, ketä keräilee näitä, niin sit mä en enää oikein tiedä, missä mun pitäisi olla, jotta mä saisin niinku omaa rauhaa, mutta enpä saa, enpä saa omaa rauhaa. Missä Derpcraft? No Derpcraft on kuule kaatunut, se on sellainen juttu. Uh, en mä tiedä, onko se enää kaatunut, mun mielestä nyt se on kai vihdoin pystyssä taas, mutta kun moti maali kaatunut niin pitkään, niin musta tuntuu, että ihmiset vähän kyllästy siihen, mä olin toisaalta lomalla tässä näin, niin mä en oikein nyt velannut Derpcraftia ollenkaan. Ehkä jossain kohta taas derpiä voidaan jatkaa. Toisaalta me ollaan tehty siinä jo kaikki, niin voi olla, että me aloitetaan joku uusi kausi tai joku tällainenkin jossain kohta. Ehkä, mutta en tiedä, pitää katsoa. pitää katsoa mitä me keksitään sen kanssa. Missä Murder Mystery? Mystery? tulee varmaan uh, ensi viikolla, tai tulee aika varmastikin ensi viikolla. Ja just mulla tuli siitä itse video Murder Mysterystä, jota jos et ole nähnyt sitä, kannattaa käydä katsomassa. Mä kyllä uskon, että oot nähnyt, koska miksi et ois nähnyt. Ja tota, katsotaan. Täällä on itse asiassa paljonkin tavaraa, joten mennään tänne keräämään sittenkin näitä. Koska nämä on oikeesti mun mielestä vähän parempi. Joten, joten kerätään, kerätään. Motimaa toimii. Hyvä, hyvä, hyvä. Milloin oot ryöstänyt sen? Jep, en tiedä milloin mä oon ryöstänyt tämän, koska tässä menee kyllä aikaa. Aikaa niin paljon, että mä juoksen täältä puiden takaa, ettei kukaan vaan näe mua. Ja mennään tänne näin. Ja katsotaas, katsotaas, siitä puolitoista miljoonaa meillä on nytten jo. Se ei vielä riitä, vaan minkään ikävä kyllä sillä ei pääse edes totanani, kuuhun vai minne me halutaan, mä en tiedä. Me ottiin karkkikauppaan, eikö siis totanani, ää, korukauppaan seuraavaksi, kautta, mitä se onnistuu, jos sellaiseen päästäisiin. Älä nyt te, totanani, tyyppi kun mä haluaisin sen, aha, okei, okay. another player is stealing ja niin edespäin. Okei, okay, niin no siitä me mennään tänne toiselle puolelle. Toivottavasti täällä on nyt en ainakin tullut näitä lisää. Onhan tänne tullut, joten otetaan täältä seuraavaksi. Tosta noin. Otasko sen? Kyllä. Mahtavaa. Öö... Tota, tota. Jep, joo. Mä tiedän Farlan, että mä jotenkin kuvittelin, että se niin Paavo on Paavo seuraavaksi, mutta ei se ollutkaan seuraavaksi. Seuraavaksi on kuulemma taas joku toinen välissä. Jos, jos sinne ei olisi ollut välissä mitään, niin sit se olisi ollut oikein, mutta, mutta kun. En tajunnut, en tajunnut, että siinä on välissä joku hullu, hullu toinen kauppa vielä. Niin sittenhän se homma siihen meni. Onko se tyttö? Kyllä, mä vähän olettaisin ainakin skinin perusteella, mutta ei sitä koskaan tiiä, ei sitä koskaan tiiä. Mie en oo tyyppi. Okei, se ei oo kuulemma ainakaan tyyppi, joten kai sitten on joku muu. Se on vaan muukalainen tai sellainen. Ja tosta kerätään tollanen. Onko täällä jossain jotain piiloarvokkaita juttuja? Se olisi kiva, että täällä olisi mun mielestä jokaisessa tällaisessa paikassa joku yksi tosi arvokas jossain silleen vaan, että haha, minä olen arvokas, et arvanutkaan. Niin se olisi vähän mielenkiintoa tähän peliin, kun nyt on silleen, että mennään aina sinne samaan, samaan nurkkaan vaan häpeämään ja olla silleen, no mä kerään täältä kaukaa nämä kaikki. Niin äh, jos löytyisi jostain lähempää, niin se olisi ihan kiva. Nyt me saadaan täältä otettu muutama, sitten mä menen varmaan tuonne ylös ja katsotaan sitten, sitten saako sieltä tavaraa paremmin, eli otetaan nämä muutamat tästä näin. Ja tota, kerro Satu, en mä varmaan saatu alla kertomaan nytten. Kävin tänä kampailla, mahtavaa, toivottavasti tuli hienot hiukset. Ja tota, katsotaan tuolta, saadaanko toi, saadaankohan mä klikkaisin sitä oikein. Noni, klikkaa nyt, no äh, noni, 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 ei, ei vitsi toi on vaikeet Toi on vaikea saada, aha, okei, okay. en mä sit halu totakaan, en mä sit halu totakaan, okei, okay, joo, ei oo kiva. Uh, onks tästä näin? Noin, nyt me saadaan se. Moikka moi, täältä bussipysäkiltä taas. No hei, hei hei, tervetuloa, tervetuloa. Uh, oho, aha, aha, jaha, jaha, sit joutuu tappelemaan, sit joutuu tappelemaan. Okei, mä jaksa tappelemaan, mä sen kuitenkin, niin ihan sama, ihan sama. Ota sit sun tipus, tai mikäliä olikin, niin mä otan täältä mun tipuuni sitten, niin. Ei tarvit tapella. Näkyykö mun viestit? Kyllä sun viestit näkyy, kyllä sun viestit näkyy. Just äsken pyysit, että kertoisin satua. Ja äh, just kun mä olin menossa sinne ylös, niin sit toi menee sinne ylös. Okei, okay, en mä sit mene. En sit mene. Voi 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 voi. Mulla on hilsettä. Voi ei, se on kai ihan normaalia. Se on kai ihan... Tai et voi olla. Ei kai siinä mitään. Ei kai siinä mitään. Aa, uh, tosta otetaan yksi. Yes, Homma hoituu. Katotko putousta? En oo aktiivisesti kattonut, mut viime jakson taisin kattoa ainakin osittain ja sitä edellisen. Mut en oo siis alusta asti kattonut, niin en oikein tiedä niistä tyypeistä yhtään mitään. Mutta, mutta joo. Ei kai siinä. En mä halua tuollaisia kerätä. Ah, kyllä tuonne olisi voinut kerätä. Miksi mä en... Miksi mä en kerää mitään? En minä ymmärrä. Okei, okay, ei voi mitään. Öö, onko missä on mitään? No täällä me ollaan varasteltu näitä, ei mitään sen ihmeellisempää, kunhan höpitellään ja jutellaan, tota noin, niin, en tiedä me jotain juttu, juttuja, tota noin, öö, missattu tai silleen, mutta no, ota sä sit se. Ja mä otan tän ja katsotaan sitten, noi, oisko se siinä, Yes, mahtavaa, ja noi, oisko se niinku mahdollista varastaa, ei, ei, vitsit, ei vitsit, noin on kyllä vaikea, noi reunas olevat, noin, Tommas ai ainakin, Jees. ketä on paras? Ai niinku kuka niistä hahmoista on paras, sitäks sä kysyit. Vai, vai mistä se kysyit? Mä en muista niitä hahmoja, siinä on joku kaksi tyyppiä. Mä en oo ehtinyt niihin perehtyä niin paljon, mä tietäisin kumpi niistä on parempi. Mutta, mutta, joka tapauksessa. Ehkä mä vien nää nyt tässä kohtaa, koska tässä on mahdollisuus viedä nää. Ja sitten jatketaan eteenpäin. Eli otetaan tosta noin noin. Käydään nyt katsomaan se, että täällä on siis jossain joku mutta Mä luulin, että toi olisi ollut meidän seuraava niin paikka, mihin me mennään. Mut kuulemma tää, mikä on täällä paljon kauempana, niin miksi tää on nyt niin se seuraava paikka? Miksi ei se voi olla toi? Ja onks tää sit välissäkin vielä jotain? Kautaas. Täällä on joku tyyppi ja sieltä tuli Mirkolta euro. Kiitos Mirko eurosta. Tää on kaks... 12, 120 miljoonaa, en mä saa aina lukea, ja mitä tää on? Tää on 6 miljoonaa, okei, level 7, kiva juttu, kiva juttu, kiva Paavo, hei, me tullaan sun luo sitten ensi kerralla. Sori, sori, ettei nytten päästäkään sun luokse. Sun luokse ei päästä. hei, hei mun pikkusikko luuli sua nipuksiksi. Okei, cool, nätti. Meillä on varmaan vähän samanlaiset tota niin tyylit tai jotain sellaista, kun kuitenkin molemmat puhuu ihan liikaa ja molemmat on Turusta, niin eiköhän siinä ole jo tarpeeksi yhdistelmä. Mä en itse asiassa tiedä, onko nipuksi Turusta, mutta se asuu tällä hetkellä Turussa, niin eikö se sitten määritellä turkulaiseksi melkein. Niin mä luulen, että sen voisi määritellä jo. Oppa, hop, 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 Okei, okay, täällä on pari tyyppiä, joten se on hyvä. Täältä me saadaan sitten keräiltyä tavaroita, kun ei ole liikaa tyyppejä. Joten katsotaan, katsotaan miten käy. Um, tota, tosta saatiin toi hyvä, mahtavaa. Milloin osaat saat puhua miuta nimellä? En koskaan. En mä puhu, puuttele ketään nimellä. Kaikki on vaan tyyppejä mulle. Vai miten se menee? Tylsää. Oi ei, ikäkuuleessa on tylsää. Ei oo pakko katsoa, jos tuntuu siltä, että on tylsää. Mutta oi uh, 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 joo. Oot kyllä paljon parempi kuin Nipox. No kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Tossa saatiin toi ja katsotaan, onks tää sitten jotain muuta vielä. Loppusko tää nyt taas kesken? Ei loppunut, okei. Okay, täällä on ainakin yksi, joten otetaan se. Ja katsotaan, otetaan se tosta noin. Älä viis, löydä mua. Yes, okei, okay, hyvä. Hyvä, hyvä. Ootko sukua jollekin? Oon, vaikka ja kenelle, mutta tota, tuskin teketään niitä tunti sitten, joten, joten tota, niin en oo sukua siis kellekään, ketä te tunti sitten tai tietäisitte. Joten, joten joo. Chigurille on tullut sukua. Tiedätte kukaan Chigur? Hyvä, mahtavaa. Loistavaa, loistavaa. Jos et tiedä kukaan chigur, niin... No, ei voi mitään. No can do, tai silleen se sanotaan kai. Ää, tästä näin. Katsotaan, että ei kai nyt toi va... Tuu tänne näin, mä en ainakaan usko. Mä en ole täysin varma, mutta vähän pelottaa. Vähän pelottaa. Kautaas nyt, siinä se menee. Wow! Ei oo miksi tuli... Tänne! No, Toi ei ollut kiva juttu. Toi ei ollut yhtään kiva juttu. Se yllätti mut ihan täysin. Mä jotenkin oletin, että se... Mm. joo, ei kai siinä. Ei kai siinä, siinä meni meidän rahat. Siinä meni meidän rahat. Siguro veli, kyllä. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Voi voi. Kuka nyt Siguria ei tietäisi? Loukkaannun. Hieno palettiäpä. Ai, on hieno palettiäpä vai? Voi olla, voi olla. Voi vitsit. Taisi kiva peli, jos täällä ei olisi muita. Nää! <coughs> Pitää tulla pelata ne joskus keskelyä, kun täällä ei ole ketään ja sitten grindata kaikki läpi, mutta kun ei se olisi kiva. Ei se olisi yhtään kivaa. Okei, okay, tästä näin. Kerrotaan tästä näin, noin tollanen. Ryöstä se paavo pesu sieni. No mä myrästäisin sen, mutta kun, niin, kun se olikin paljon pidemmällä, mitä mä kuvittelin. Mä luulin, että tässä oli yksi välissä vaan, tai tässä ei ole muuta kuin tää, mutta tässä onkin toinen vielä välissä. Että... Voi olla, että paavon ei tänään tule tapahtumaan, ikävä kyllä. Ensi kerralla, ensi kerralla Onko sulla muita sisaruksia, kun Chigur löytyy jo muutama, muutama muu sisar. Sisar puoli itse asiassa, tai puol sisar. Joten sellaisia, sellaisia löytyy. Slinkon, milloin striimiä keskellä väetä? Sit kun tulee 20 tunnin striimi. Sitten, sitten, muuten en taida. Paitsi se yksi striimi, mitä sä luulit, että oli striimi, mutta ei se ollutkaan, kun se oli vaan sekoilu. Se oli vaan sekoilu, tota niin. YouTubeen YouTuben puolesta. Mä pistän sen YouTuben piikki, joten, joten, sellaista. Katsotaan nyt, mennään tässä näin. Täällä olisi nyt paljon ryöstettävää, joten ryöstetään nämä kaikki. Kaikki toivottavasti. Oi, oi. Joo, voi, voi, voi. Äperoni streami, jossa se nukkuu. Ei kai siinä, jos pitää nukkua, niin pitää nukkua. Ei sillä voi mitään. Se ei vaan. Se ei vaan Sille voi yhtään mitään. Onko mä sulle vaan tyyppi? Totta kai, totta kai, puppe. Saat mulle vaan tyyppi. Kyllä, kyllä. Öö, otetaan tää nyt, mä en tiedä, eihinkö mä menee tosta ohi. Ehdi, op, ei mitään hätää. Säästin kaksi sekuntia ehkä maksimissaan, kun mä tein tollasen hullun riskin. Niin tota, on onnellinen. Onnellinen oikein. Näistä on niinku 14 000. Ehkä, ehkä nämä on kuitenkin paremmat kerätä täällä ylhäällä. Vaikkakin joutuu aina välillä menemään niinku muualle. Ja tota, nyt mä voisin mennä periaatteessa haasta ton kaverin, mä en ehdi varmaan. Jep, mä en ehtinyt. Joten siinä meidän pitää vaan odottaa, että tänne tulee lisää, niin me voidaan jutella chattiin kanssa sinä aikaan sitten. Joten, joten joo. Kautaa, kautaa nyt, minne tulee, minne tulee seuraavaa. Minne tulee seuraava, ei sitä kukaan tiedä. Vai tietääkö hän toi, mihin se tulee? Mä luulen, että toi kaveri tietää. Tietää, missä järjestyksessä noin spawnaa. Ei tiennytkään, hei Joten kerätään nää. Yes. Ai niin, toivoo haastamut. Ei voikaan. Mä en tiedä miksi toivon haastamaan. Vai eikö se vaan osaa? Tuolla olisi yksi tollainen. Älä vie mun juttuja. Jes, mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa. Tässä saadaan. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Erittäin loistavaa kuuluu. Täällä kun ryöstellään tota niin, öö, lemmikkikauppoja. Joten sitä tällä hetkellä tehdään. Miten menee? Hyvin menee. Loistavasti. Älä ota riskejä. Joo, ei pitäisi ottaa riskejä. Että vähän tyhmä, Tyhmää ja turhaa, sanotaanko niin, koska totanani, kuitenkin todennäköisesti totanani, ongelmia ei tule, mutta sitten kuitenkin tehdään tyymiä juttuja, että katsotaan tosta noin, otetaan toi. Ja sitten, sitten me täällä, please lyö mua, kiitos. Mahtavaa. <coughs> Kohta me sinne korukauppaan, joten se on ainakin... Se on ainakin hyvä juttu, kunhan mä saan tästä yhden satsin, niin sit mulla on joku puolisen miljoonaa ainakin. Ja tota, pari miltsiä mä tarvii vielä lisää, joten ei tässä nyt kauaa me Nyt toi tais lähteä toi meidän ainut joten hyvä. Nyt meillä on tässä näin mahdollisuus saada vaikka ja kuinka paljon tavaraa, joten tää on hyvä. Tää on erittäin loistava, loistava tilanne tällä hetkellä tässä hommassa. Ja katsotaan, minne tulee seuraava. Nyt taas me kerättiin periaatteessa noin kaikki. Nyt, nyt me pitää vaan odottaa taas, että tulee uusia, uusia tota noita Öö, juttuja. Musta tulee toi kerran saada tuo mä keräsin tää alakerran, joten siinä mielessä tilanne on mielenkiintoinen. Mä en tiedä, tuleeko tähän vaan yksi tällainen niinku molemmille hyllyille tänne ylös, mutta jos tulee, niin se on vähän surullista. Mun mielestä tähän alas tulee sitten seuraava. Vai tuleeko? Ei tiedä. Katsotaan, mihin tulee seuraava. Hello! Vai tulla tulla ja jo? Siihen. Joo, alas. Hyvä, mahtavaa. Joten kerätään se seuraavaksi. Ja katsotaan. Sieltä saa paljon rahaa. Jep, täältä saa ihan sairaasti rahaa pikkuhiljaa pikkuhiljaa kun niitä keräillään, annetaan tuon mennä tosta noin ohi, jonka jälkeen me voidaan ottaa täältä näin. Ja vitsi, nyt tänne tuli taas yksi, yksi tyyppi keräämään mun kanssa samaan paikkaan, vai miten se piti sanoa, mä en enää muista. Mä en enää muista, mutta toi saatiin joka tapauksessa sitten siitä otetaan, otetaan se, katsotaan saadaanko se Saadaanko, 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 mä uskoisin, uskoisin saadaan, hyvä Hyvä, you win! Mahtavaa! Mahtavaa, Tubuk on jo korukaapassa, jep joo Mä uskon, uskon että hän on jo korukaapassa, joten katsotaan Someone is this challenging, mitä someone want okei okay. Eli sit sitä ei voi kerätä, ja nyt niin mä voin voi haastaa tota kaveri, joten seuraava tulee tänne Annetaan ton kerätä toisit tähän tulee noin Niin, se olisi hyvä, Äläkä tuu nyt haastamaan pois, voi vitsit. Kaverit haastaa mua ihan turraa, kun ei siinä oo mitään järkeä. No, anna mun ottaa se. Anna mun ottaa se. No niin, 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 no no niin, siinä. No, se homma hoituu. Hups, mä menisin lähtee. Lähtee pois, kun mä ajattelin, että mä voitin sen tosta, mutta eihän sitä voitetakaan. Voitetakaan tolla tavalla vielä suoraan. Joten, Timo odotaa, että tää tulee yksi kaveri. Haloo, näkyykö mun viesti? Kyllä, True Games. näkyy. Näkyy, näkyy sun viesti. Tota, Öö, mutta tää pitäisi tulla nyt seuraava. Come on, tule jo, tule jo, tule jo. No niin, hyvä. Mahtavaa. Kerätään tää sit seuraavaksi. Jes, miten kovaa sä sitä rämpäät? No liian kovaa, tarpeeksi kovaa. Pitää rämpätä niin kovaa, että tota nyt niin on häviää. Se on se niinku koko pelin idea, joten tota, opa, opa, ei enää ketään, ketä tuli syömään mua, joten mennään viemään nää nyt tonne noin. Ja sit ollaan onnellisia. Meillä on 2,5 miltsiä, ai ettekö tuntuu hyvältä. Oi, että kun tuntuu hyvältä. Öö, kerätään nää tästä nyt, koska tuolla on liikaa väkeä tuolla ylhäällä. Niin saadaan sitten jotain muuta. Öö, mäkin mä ihan sikanopean, mutta en voita. No, mutta se ei oo sitten tarpeeksi nopea, mitä saa rämpää. Todennäköisesti, koska tota, meitsi on kuule harjoitellut rämpäämään hiirtä vaikka kuinka nopeasti. Joten niinhän se sitten menee, että sitten ei voi voittaa, jos rämpää hitaampaa. Öö, Katsotaan nyt, toi tulee silleen, että mä pystyn ottaa nää niinku tosta tolla tavalla. Niin tää on aika hyvä. Kaveri tulee, moikka! Okei, okay, moikka, moikka. Oli mukava, että ehtisit sit olla tässä streamissä kuitenkin hetken aikaa. Öö, jos nyt pitää lähteä, niin öö, se on sitten vaan adios ja niin edespäin. Vai mitenköhän se menee. Tosta otetaan toi vielä. Ja katsotaan. Demonstroi kuinka nopea rämpäät demonstroinko, miten nopea, ai niinku tälleen, että mä rämppään niin tässä näin, tälleen. En mä tiedä kuinka nopeasti on, mutta on se ainakin semi nopeasti. Kai se on tarpeeksi nopeasti sitten. Hei, onko tää live yhtä jäljessä, kun huomaa, huomaa chatin niin nopeasti. En mä tiedä, en kuin jäljessä tää on, mutta tosta voit päätellä. Toi oli nimittäin nyt just lähetetty viesti, joten siitä, siitä pystyy aika hyvin päättelemään sitten, että kuinka paljon ollaan jäljessä tässä hommassa. Öö, tossa on nyt niinku 200 tonni, mutta kun nämä on vähän arvottomampi nää, niin mä en tiedä, kannattaako mä edes kerätä näitä. Näistä tulee nimittäin vaan 8, 8 tonnia, mutta kaipa niitäkin kannattaa kerätä silti. <coughs> Monellako sormella? Kailla sormella mä aina klikkailen. Mä käytän uh, butterfly-tekniikkaa, jos mä oikein ymmärtän, että se on sellainen nimi. Nimitys sillä, mutta etusormella ja keskisormella tosiaan rämpäilen. Ja tota tota, sitten sitten, ei kannata kerätä sanoa heituu, jep joo noit, kala kalajuttuja ei kannata kerätä, toisaalta kun mulla on tilaa, ja tota, niin on tyhjää aikaa, niin eikö sit niinku, sit se on ihan sama kerääks mä niitä vai en, niin sittenhän niitä voi kerätä siinä, <coughs> Mikä ihme sellainen tekniikka on? No googlaa. Javasta ainakin tietää, totana, niin se on kuule ammatti pvp. Ja kaikki, jotka ammatti pvp, ei tietää nämä kymmenen eri tekniikkaa, millä voi klikata hiirtä. Mä en tiedä itse niitä, mutta joka tapauksessa. Kerrotaan näitä nyt tässä kohtaa sen jälkeen. Täältä tulee lisää tavaraa. Otetaan ne. Tosta noin. Eli tässä on käytännössä niin kuin nämä kaikki aina ennen kuin ne uusiutuu. Ellei mä sit Mitä? Miks mitä, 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 mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Okei mä sain Okei, okay, hämmentävä hämmentävä mitä tapahtuu, en tiedä. Mutta joka tapauksessa tosta saan, tolla tavalla, ja sitten äh, tosta noin, noin, ops, noin. Niin otetaan toi sitten vielä, jonka jälkeen sitten meillä on aika hyvin. Miten voi molemmilla? No miksi ei vois? Miksi ei vois molemmilla? Mulla on vielä itse asiassa sellainen hiiri, että siinä on sellaiset, tota, niin, tietynlaiset, tota, öö, Nou, nousee sille jännästi, se on kaarva sille äh, jännästi, niin sit pystyy jopa niinku, just sen hiiren reunoin, niin se on aika hyvä. Se on aika hyvä, miten mä teen sen. Ja totta, tota, tosta sanan toi. Nyt kohta meillä on täynnä meidän takki, sitten ei saada enempää, sitten meidän pitää mennä takaisin tai pois. Mutta katsotaan, me saadaan niinku yli puoli miljoonaa tästä näin, kunhan me nyt ei niinku mokata tätä hommaa. Miten pääsee hideoutista pois? Jos pistä kautta spawn, mä luulen, että sillä tavalla pääsee ainakin outista pois. Joten sitä kannattaa testata ja katsotaan sitten tuolta noin. Ö, otetaan toi nytten, tosta, pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. ja sitten me saadaan nämä yksi otettu, jonka jälkeen meillä on sellainen tilanne, että meidän pitää lähteä viemään nämä tavarat sitten pois. Joten joo, pyytäisinkö kaverin pelaamaan? Kannattaa aina kaverit, kannattaa pyytää pelaamaan, jos on mahdollista, koska kavereiden kanssa pelaaminen on mun mielestä kivempaa. Joten joo, katsotaan sitten täältä, mennään näin helposti, jep joo. Ja viedään nää tänne, ohi, että kun tuntuu hyvältä. Tarviin enää ihan vähän, niin päästään seuraavaan paikkaan. Harmi, että toi nyt meni tolleen, että... että tota, noin... Että, että, ei nähdä sitä niinku paavo, paavon paikkaa, mutta ei mitään, sieltä kannattaa. Ei kannata tulla tota noin, ylös liikaa väkeä, köhköä. Miksi toi kuulostaa siltä, että siellä ei ole ketään muuta kuin sinä, mutta sekin on liikaa, yksi henkilö on liikaa. Okei, mä kysyn, voiko se, voiko se tulla. Hyvä, mahtavaa, kannattaa kysyä. Yes, loistavaa. Tein sun patsaminessa, niin siinä on teksti, palvo Jumalaa. Cool. Eikä, voi ei. Enkä vaan niinku Jumala vai? Ei, ei, toi ei oo hyvä idea. Ei oo hyvä idea, ei oo hyvä idea. Jos tykkää, niin mikä siinä? Mikä siinä? Kuka on sulle lempitubettaja, äh, ehkä tällä hetkellä joku suomalaista ainakin mä sanoisin, että joku tyli herpalisti. Voisi olla mun lempitubaaja, ja, ja tota, siis... nyt, nyt niin mä oon alkanut katsoa taas sellaista kuin Good Mythical Morning. Se oli sellainen, mitä mä jossain vaiheessa lopetin kattamisen. Se oli sellaiset kaksi kaveri ketkä totana, niin, äh, tekee kaikkea. Istuu, istuu pöydän ääressä ja juttelee. En mä tiedä. Testailee kaikkea, syö, syö ja muuta tällaista. Varmasti monet tietää. Kertokaa, tiedättekö mikä on Good Mythical Morning, GMM, Red and Link. Jos tiedätte, niin mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa. Niin siinä on ehkä sellaista, ketä mä seuraan eniten. Toisaalta sitten taas Herbalisti ei tee hirveän aktiivisesti videoita, niin, tota, tai tekee aktiivisesti, mutta silti ehkä kerran viikkoa maksimissaan, niin ei tule niin paljon videoita sit siltä, mutta en ihan hirveästi nyt oo enää kattonut YouTubea nykypäivinä. Nykypäivinä, voi vitsi, ota se nyt se, noin, kiitos, mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa. En seuraa ulkomaalaisia, toi on, joo. Varsinkin jos on vähän nuorempi, niin ymmärrän täysin. Täysin, herva kiroilee, okei. Okay. Mo, siltä mä en ainakaan sit saanut vaikutteita siihen asiaan, joten se on hyvä. Se on hyvä. Moikka! Moikka Milla! Moikka! Että sä sanoit silloin jossain kohtaa, että sulla oli tylsää, mutta sä oot yhä täällä. Mahtavaa, että oot täällä vielä. Mahtavaa, että oot täällä vielä, vaikka on tylsää. Tai siis, niin, en mä tiedä, onko sit niin mahtavaa, että jos sulla on tylsää, mutta... Mutta en kai siinä. Tuosta on toi. Ai Mirjami oikein nimi oli Milja. Mir... Mi, Milja, joo, okei. Okay. Hei, mutta hei, sähän oli just tota noin, niin se, ketä sanoi sen korukauppa idea joten kiitos siitä. Kiitos siitä oikeasti tosi paljon, että, että ilmoitit sen, koska mä oisin muuten ollut täällä oikeasti 50 miljoonaa asti. Miettikää sitä. Striimin nimessä Röstin, jep, joo, mä tiedän, mä tiedän, että siellä on se Paavo Pesu juttu, mutta kun ongelma on siinä, että mä en tiennyt, mä en tiennyt, että mä en pääse sinne seuraavalla tasolla koskaan. Ignore 100 prosenttia. Mä yritän parhaani, hei, mä yritän parhaani. Yritän parhaani. Mun nimi ei ole Sara, kaikkia kiinnostaa. Noi olla, kiinnostaa, kiinnostaa. Nyt me tiedetään, että okei, sä oot sit joku mysteeri. Mysteeri dude. Tai mysteeri. Mä en tiedä, onks dude niinku sukupuolet on ihminen. Siis ei niinku ihminen. Äh, onpa vaikeeta. Sukupuolin neutraali ihminen. Tai siis niinku silleen. Kyllä te Äh, mitä mä selitän tällaisia. Voi vitsi, mä säikäin, että joku suotti mut kiinni, mutta ei sentään. Mä luulen, että tolleen poliisit tulee ja sanoo, että hei, nyt sä oot jäänyt kiinni, kuule. Mut ei sentään, ei sentään. Mulla on YT-katselu aika noussut totani, 120 prossaa. Hoi ei, hei, mitä sulla nyt tolle on käynyt viime viikosta? Oliks viime viikko sellainen, milloin mä en tehnyt videoita tai streameja? Voi olla, voi olla, että oli tällainen tilanne. Ehkä se vaikuttaa asiaan, kenties. Kenties, kenties, ei tiedä. Mukin öö, munkin lempitupettaja tupettaa Cool, nätti, sit meillä on jotain samaa. Eikö se oo kiva? Eikö se oo kiva? Molemmilla on herpallisesti ja mä vien ton mieluummin. Älä ota sitä, älä ota sitä, kun mä se on mun, se on mun! Älä vie sitä multa! Kai sä ymmärrät, että se on tärkeää, että mä saan sen. Nyt mä voin demonstroida, kuinka nopeasti mä klikkaan. Jos te kuulette, kuuletteko, että tolleen mä klikkaan. Oho, anteeksi, jos mä klikkaan silleen, niin silleen niin se häiritsee teidän korvianne, mutta tos noin, tos noin. Antakaa mulle se, yes! Mahtavaa! Yes, mä hoisin sen homman. Yes, yes, yes. Um, toi Servo tutun, niin näkyy siis tossa noin, tutun, niin videon kuvauksessa, katso siitä, Streamin kuvauksesta näkyy, joten siitä vaan katsomaan niin löytää oikeaan paikkaan. Sama se itse asiassa lukee kyllä tuossa uh, oikealla tuossa kuva, kuvassakin, joten siitä näkyy myös pvp.dearkon.net, joten siinä se on. Uh, nyt vielä taas sellainen 6 miltsiä tonne noin. Vitsi, miettikää, jos mä olisin heti streami ollut niin kuin pyörinyt tossa koko ajan. Niin mä olisin nyt jo ihan aikoi sitten jo ollut siellä niin tota noin. Uh, Chuverly Stories, mikä ihme mä oikein. En mä osaa sanoa Chuverly. Chuli? Chuverly. Jotain sellaista. Ai, niin mä tajusin mitä mulla tapahtuu. Nyt mun hiiri tota noin, päättää sitten, että se yrittää tota noin, uh, olla liian pitkä niin huonosti, että se, et se, mikä naru vetää mua. noin, noi, noin, nyt se naru ei enää, enää äh, no, huonosti. Nyt se on taas hyvin, ehkä. Mulla on se tolleen kaiuttimen alla se naru silleen, että se ei mene tuolta pöydän. Kun se menee pöydän alle, niin sitten, tota sitten totani, jotain juttu. Miksi saat lisärahaa ja auta miukin saamaan? Äh, mulla joku ihme, tota äh, ränkki, minkä joku lahjatti mulle, niin... Sitä varten mulla on sellainen ja katsotaan, on tota mä en saa, tuu, ja nyt tässä on Nyt tässä sit on toi tyyppi, siis toi tyyppi oli ihan varmasti tuolla yläkerrassa jossain kohtaa, mutta nyt se sitten ei enää oo siellä joten, en tiedä, en tiedä, mikä juttu Mikä leveli on tässä vai? Mikä leveli on tässä? En mä tiedä missä näkee Missä näkee? Mä oon nyt, oisko tää seiska leveli tyyli Seuraavaan kasi, vai toisinpäin Mä oon nyt kutonen ja seuraava seiska, en oo varma Onko reilua? No ei, no on se reilua, muuten tässä menee ikuisuus, että päästään jonnekin paikkaan <coughs> Slink on ei käytä kilpää, pitää paikkansa, pitää paikkansa <coughs> Tietä et tietää. Katsotaan tosta kerätän toi Yes, mahtavaa Mahtavaa, mahtavaa, homma hoituu pikkuhiljaa Otetaan siitä kilpailu sitten, otetaan kilpailu Noin, kevyesti, kevyesti, hoidetaan tää homma Noin, oho, hups, nyt mä oon klikkala. Äh, anna, anna mulle takaisin se, anna takaisin, anna takaisin. Ai vitsit, okei, okay, saa. Kyllä se saa, noin. Hyvä. You win it! Mahtavaa. Okei, okay, toinen. Toinen. Otetaan siitä. Op, oh, aha, sit sä haastat mut. Sit sä haastat mut oikeesti. Ei oo kiva juttu. Ei oo kiva juttu. Okei, okay, tuolla olisi niinku ilmaisiakin juttuja. Ei tarvista haastella, taistella toisiin vastaan, mutta no taistellaan sitten. Taistellaan sitten. Um. Hetkinen, nyt niin mä sain ton, niin katsotaan, saanko mä sit täältä näytetty nää Tuosta kerää, kerä, kerää, kerää, hyvä on kuullut kolme kertaa, että jonkun nimi on Unto, että aika harvinainen nimi. Kenen nimi nyt oli Unto? Mä missasin. Missasin sen. Mäkään kauhean monta Untoa kuullut. Tai oma kuulu, että Unto on nimiä tälleen, mutta en mä ainakaan tunne yhtään Untoa tai tiedä yhtään Untoa, joten on se aika, aika harvinainen nimi munkin mielestä. Tossa saatiin toisen, eli meillä on tuo tipu ylhäällä, itse asiassa tipu alhaalla, otetaan tää alhaalla oleva tipu. Ja sitten katsotaan kohta, mitä muuta täältä oikein löytyy. Toi ottaa varmaan tota tällä hetkellä, mä en edes pysty haastamaan sitä, joo. Joten me otetaan sitten tästä näin vähän pienempää. Pienempää palkkiota tässä kohtaa. Kohta me ollaan totena, niin siinä vaiheessa, että päästään sinne uh, uuteen paikkaan. Mutta toisaalta, toisaalta meillä on kohta tunti täynnäkin. Me ollaan siis koko, koko aika vaan kerrottu täällä näitä. Siis mitä ihmettä? Kertokaa, mikä ihme juttu. Link on hyvä tubaaja. No mä en tiedä lasketaanko se hyväksi tubettajaksi, jos totena, niin ei saa totena, niin pääse eteenpäin ollenkaan missä jutuissa. Ehkä, ehkä se lasketaan. Ehkä se lasketaan. Mua voi yksit kutsu nimellä Puppe. Hyvä, mahtava kuulla. Mahtava kuulla, mahtava kuulla. Mennään tälle puolelle vielä keräämään täältä näin muutamat, koska tällä puolella varmasti me saadaan kivasti kerätty näitä. Otetaan tästä näin, tälleen. Jees, mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa. Ja sit otetaan toi. Tosta noin. Ja tota tota. <coughs> Todella hitaasti kerääntyy. No ei kerännyt hitaasti. Ihan, ihan hyvin, ihan hyvin. Uh, katsotaan. meillä on 21 tällä hetkellä kautta 26, joten vielä muutama vuoden kerta jo meidän pitää mennä takaisin pois yes. Ja sitten kun meillä on sillä tavalla, niin sitten Sitten, sitten varmaan yksi tai kaksi kiekkaa vielä pitää tehdä Itse asiassa, oi vitsi, kaksi kiekkaa ainakin kyllä varmaan Koska meillä on tällä hetkellä 5 miltsiä ja sitten uh, Eikö niin, joo, aivan niin, puoli miljoonaa nyt tulee täyteen, niin sinne meidän pitää mennä vielä kaksi kertaa pois. Joo, ainakin mä luulen. Okei, neljä miljoonaa. Sitten mä voisin käydä katsoa tuolla ylhäällä, onko siellä väkeä. Toisaalta tässä alhaalla ei ole nyt ketään, niin ah, vitsit. Mä haluaisin mennä tuonne ylös. Sanokaa, pitäisikö mä mennä ylös? Sanokaa, kyllä ei. Kyllä ei. Kumpi? Pitäisikö mä mennä ylös katsomaan? Vai ei? Sussa on yksi huono puoli, koska et tule mun viestejä. Joo. Hyvä, hyvin sanottu. Slinkan on hyvä tubettaja. Hetkinen, mun mielestä mä luin ton. Mä luin sun edellisenkin viesti. What? Sä huijasit mua. Huijasit. Elkku huijaa mua. Kyllä. Ei pidä mennä ylös kuulemma. Kyllä, kyllä. Mene ylös. Okei, okay, suurin osa sanoo, että mene ylös. Okei, okay, mä kerran nää tästä näin, sit mä menen ylös. Eli, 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 katsotaan. Tästä näin, pikkuhiljaa. Otetaan muutama kaunis juttu. Jos teitä kiinnostaa muuten nyt nähdä se, kun mä menen sinne niin, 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 korukauppaan, niin todennäköisesti nyt jatkoilla ainakin mä pääsen sinne, joten niin, kannattaa liittyä jäseneksi, mutta varmasti ensi videossa myös aloitetaan siitä, että ollaan vielä siellä korukaupassa, joten ei hätää, mutta jos olette nämä ensimmäiset ryöstöt sieltä, niin se on, se on hyvä tapa päästä sinne. Öö, ja tota no niin, katsotaan tosta, otetaan vielä toi ja sitten meillä on kaikki hyvin. Jee, yeah, sanoit mun nimen. Kyllä, kyllä, yritän parhaani. Okei, okay, niin mennä sinne ylös, kun te toivotte. Äh! Siinä on menossa just joku toinenkin ylös. En mä tiedä, onko siinä mitään järkeä. Mitään järkeä, kun just tollanen kaveri menee sinne, niin se on siinä. Slinkon on minä jumala. No en ole, mä näin tuon kommentin jo monta Pitää lukea se, että sä lopetat sen spämmimisen, niinkö? En ole jäsen. Ei voi mitään, ei voi mitään. Ei hätää. Koulu meni ohi teiltä, sitä varten. Mutta toisaalta mä en tiedä, mä nyt tykkää koulusta, niin eikö se ole ihan hyvä? Pitääkö nyt siis pakottaa äiti ostamaan jäsenyys mulle? Ei ole pakko pakottaa, mutta jos niin toivoo, niin voi olla, että sellainen onnistuu, mutta ei, ei, ei tarvi pakottaa ketään mihinkään. Kuha vaan, kuha vaan. Kerro, mitä jatkoilla tullaan tekemään. Ja tota, ai vitsi, mä haluaisin, ah, täällä on kyllä. Tuolla, no ei siellä itse montaa olekaan tyyppejä, niin jos päästäis tästä näin menemään. Ahaa, sinä tulet siitä. Joo, selkeä, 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 selkeä. Sitten me mennään itse asiassa ylös seuraavaksi. Tosta ja tosta, niin saadaan näitä. Ja näistä me saadaan miljoonia ja voi vitsit nukkumatti, vai mikä sun nimi oli, niin elä nyt kiusaa mua. Se on vaan 5 euroa. Jep, 5 euroa kuukaudessa, niin, tota, niin saa lisämatsku katsottua, jos sellainen kiinnostaa. Ja tota, ei vitsi, täällä ei kyllä yhtään. No, mä lähden pois, tää ei ole hyvä paikka. Toi ei ollut hyvä paikka. Tästäkään ei saanut mitään extra hyötyä. Tästä jos saisi jotain extra juttu, niin se olisi tosi kiva, mutta, mutta ei. Ei saa, ei saa. Ei saa, ei saa, ei oo. Voi voi. Okei, okay, katsotaan, tiputtaudutaan ton noin Ja sitten vielä juttuja. Mikä ton nimi oli? Oliko se nukkumaatti vai nukkuu? Okei, okay, 300 000. Yes. Yes, yes, yes. Okei, okay, nyt hei tuon tuolla, että me ei voida jäädä sinne sitten, me mennään tänne ylös. Siis mä luulen, että paras paikka, missä voisi kerätä näitä juttuja, olisi täällä. Mutta me ei pitäisi oppia se, että miten ihmeessä toi tuossa noin kävelee, koska se kävelee niin kummallisesti, niin uh, sit sitten se yllättää meitä ja sitten me totani, hävitään sen takia, että esimerkiksi nyt se tulee tänne, jonka jälkeen me voidaan mennä tälle puolelle keräämään. Katsotaan, otetaan tosta noin yksi tollanen ja katsotaan, tuleeko sitten tänne. No nyt se tulee sitten just tänne, ei ole todellista, se tulee just tänne. Okei, okay, katsotaan. Okei, okay, se menee sieltä. Okei, okay, sitten se Kokonaan. Sitten kokonaan, sä tuut siitä. Okei, okay. nyt sä et varmaan hetkeä katsot tähän näin, me voidaan ottaa nää tästä näin. Sit se menee tonne takaisin, tulee se vaan siksakkiin takaisin? Mä luulen, että, joo. Et sit se vaan menee tosta noin, ja sen jälkeen se kiertää tota noin, tosta noin takas tonne. Joo, okei, okay. okei. Okay. Eli me voidaan ottaa sit nää. Nää tästä näin rauhassa. Rauhassa tässä kohtaa tota, yks tällainen siis tuolla tavalla. sit se tulee tuolta, sit se kai ylittää ton. Ei se itse asiassa ylittänytkään tota. Mä luulen, että se ylitti ton, mutta ei se ylittänyt, joten okei, okay. me otetaan tää. Katsotaan, ettei se nyt tuu tosta, mä en ainakaan usko, että se tulee munkin puun, Ei, hyvä, hyvä. Siinä me voidaan ottaa tää tästä näin. Ja olla onnellisia sen kanssa, joten tää onkin itse loistava. Ja nyt se tulee kyllä tuolta, joten meidän on pakko mennä pois. Voi vitsi, mä menisin jäädä tuo jumi. Huh, Huhuhu. Ei mitään lähde. Kohta sitten. Kohta kyllä, joo. Kohta päästään. Kohta päästään seuraavaan paikkaan. Täs, siitä mä oon onnellinen. Erittäin onnellinen. Eli tää voidaan ottaa nytten. Nyt se kiertää tuolta sitten. Ja se kiertää tuolla tavalla. Sitten me voidaan mennä tänne näin. Ja kerätä tästä näin toi vaikka. Tota me ei muuten ehkä eritä keräämään. Joten tästä tulee kiire. Tästä tulee tosi kiire. Tästä tulee todella kiire. Huh. Ei mitään hata. Ei mitään hätää. Kaikki hyvin, kaikki no meni piiloon, ei nähnyt mua, huuh, huuh, lähellä oltiin, lähellä alti. mutta, oh, toi oli liian lähellä, toi oli liian lähellä, liian lähellä, että oitais kiinni, mutta ei jäätä kiinni, joten se on tärkeintä, öö, sen jälkeen toi tulee tuolta, se menee tonne, sit se ponnahtaa tuolta, sit me ollaan silleen, että okei, okay, kiva juttu, ja itse asiassa nyt tehdään sillä tavalla, että ponnahdetaan me tänne, tänne takaisin, katsotaan, onko täällä tarpeeksi öö, juttuja, mitä voi ryöstää, onhan täällä, joten otetaan täältä näin, Täältä näin, täältä näin, täältä se on hyvä juttu. Ja sitten, sitten tulee kaveri haastamaan mua. Ei oo kiva juttu. Hei, just puhuttiin siitä, että tuolla, mä haluaisin viedä tän itelleni. Itelleni ottaa tän, joten voisinko mä saada tän tässä näin itelleni. Ok, please. Come on. Yes. Näyttää siltä, että tää on mun. Kyllä. Mahtavaa. Näin se on näin se homma hoituu. Viedäks mä tääkin sitten? No en mä viitti. En mä viitti viedä uh, joten mennään sitten täältä näin, tonne noin, tonne noin, näin. Niin saadaan täältä näin. Ja kohta meillä, koht on taas tarpeeksi rahaa. Mut näyttäis kyllä vähän siltä, että se olisi parempi tuolta yl, niinku alhaalta mennä, koska se on parempi. Um, tota koska siellä jotenkin, tai siis anteeksi, että tuolla alhaalla ei ole niin paljon näitä haastajia, niin sitä varten se on kiva. Wow, vitsi, mä menisin mokata ton, kun se ei päättänytkään. Tota Uh, Mennään eteenpäin. Eli katsotaan, 5 miltsiä, jes, mahtavaa. Mä kerään nyt sen 6 miljoonaa itelleni ja sitten sit voidaan olla tyytyväisiä. Eli kaksi reissua vielä. Kaksi nopeata reissua tehdään vielä. Joten älkää kiusatko mua. Jos tää tulee paljon kiusaamaan ihmisiä, niin sitten ei ehditä. Sitten ei ehditä ikävä kyllä keräämään kaikkea, mutta kyllä mä uskon, että me ehditään. Ehditä nyt keräämään. Uh, toiseen, Otetaan toisen jälkeen tosta noin. Mun pappa osaa haihtua ilmaan näin BTV. Okei? Okay. Toi oli kyllä niinku, niinku oudoin näin BTV-juttu, mitä mä oon koskaan kuullut, mutta okei. Okay. Kiva kuulla, kiva kuulla. Kiva kuulla, että osaa tehdä silleen. Mä en tiedä, onko se niinku hyvä taito osata. Ehkä, ehkä se on. Joten, joten joo, okei. Okay. Mut näistä saadaan nyt aika nopeastikin ää, tavaroita, kunhan me vaan kerätään niitä. Kukaan, kukaan ei tule kiusaamaan meitä. Ja mä uskon, että te olette niin järkevää väkeä, että kukaan ei tule kiusaamaan. Joten loistavaa. loistavaa. Mä en kiusaa. Kiitos. Mahtavaa. Mahtava juttu. Okei. Okay, tosta vielä. Um, ei ole reilu. Olen koko streamin aikana yksi miljoona saanut. Okei. Okay. Jep ja mä oon saanut paljon enemmän. Kyllä, kyllä. Niin se homma hoituu. Niin se homma toimii. Mennään tänne näin. 5 miljoonaa on nyt totonani, hallussa, jonka jälkeen nyt pompataan tästä näin tuolla tavalla. Ja kerätään tää. Tästä näin kevyesti helpo kosti. Otetaan sekö. Joo, otetaan noin. Sen jälkeen pompitaan tänne näin. Otetaan tää. Näin ja sitten seuraavaksi me mennään takas tonne noin missä se äsken oli ja otetaan sieltä seuraava eli otetaan toi sitten takas tänne näin ja otetaan täältä näin. Yes. Okei. Okay. Okei, okay, okei. Okay. Mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa. Uh tosta toi tolla tavalla, sit juostaan tän perässä tänne näin. Olla sille, että hää, mä vien sun kaikki nämä jutut. Ei, hetkonen, joku haastaja. Ei oo kiva juttu, jos ei tulee. Ei oo kiva juttu, en mä tajunnut, että täällä on ei Voi ei, tässä voi käydä huonosti. Tässä voi käydä vielä todella huonosti, koska toi tulee kohta tänne ja sit meillä on ongelma. Sit meillä on ongelma, ongelma. Ota se, ota se, ota se. Ei vitsit, miten mä mokaisin sen nyt? Okei, okay, no me ollaan yhä siinä. Okei, okay. ei, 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 ei. ei. No niin, hyvä. Hyvä, hyvä. Huhu, musta tuntuu, että se niin haastaja, niin, totani, sille kävi jotenkin huonosti. Joten kerätään tää nytte. Kerätään tää nyt tästä ja mä luulen, että on mahdollista kerätä tästä tää ja mä en tuu kuolemaan. Katsotaan mitä käy, please. Yes, huh, ei mitään hätää, ei mitään hätää, mennään vähän eteenpäin. Joo, kaikki hyvin. Sitten se menee mun takata ja se ei näe mua, koska se on sokee kaveri, hyvä. Mahtavaa, kiva kun ot sokee, hyvä, hyvä juttu. Hyvä, mukavaa, mukavaa. Kannatan sokeutta, tai siis niinku sille tietyllä tavalla, tietyssä määrin. otan otetaan tää nyt tästä näin ja sitten sitten tosiaan siirrytään takaisin tonne päin, kunhan toi tosta menee pois, yes, joo. Ja täällä on meidän seuraava kana, mikä me otetaan, ja ei, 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 ei. mä haluan nyt tapella sun kanssa tästä. Okei, okay, tapele sitten keskenäs. Toppele sitten keskenäsi, uh, tosta mennään tänne näin, jes, okei, okay. täällä ei ainakaan, anio. jo, mä että täällä ei ole yhtään ketään, mutta kun mulla on toi juttu nyt silleen, että mä en vaan näe niitä, niin sittenhän mä en tiedä, onko täällä ketään, joten okei, okay. eli yksi jotain miljoonaa mulla nyt on näitä tavaroita tällä hetkellä, tai anteeksi, tota niin, mitä mulla on? Uh, niin siis mä tarvisin vielä 500 000, niin sit mulla olisi, sit mulla olisi tarpeeksi, joten katsotaan tosta noin, okei, okay, 14 000, joten soiva juttu, jes, mahtavaa, otetaan tää. Slinko, mikä sun lempiväri on? Uh, tota, mun on tulenpunainen, okei, okay, cool, tulenpunainen. Mä en tiedä itse varmaan joku sellainen violetti on nykyään ehkä mun yksi suosikeista, mutta ei mulla ole sille erikseen mitään lempari lempari, mutta jos pitää valita, niin ehkä violetti Määrittäin kanavan värin. Eli se mitä mä käytän, niin siitä mä tykkään. Oon kaikissa streameissa, koska oot ihan paras streamaaja YouTubetta, ja YouTubettaja. Hyvä, mahtava kuulla. Mahtava kuulla, että oot ollut. Oot ollut, oot ollu. No, 7707, eikö 1707? Jep, joo, mä tiedän. Mä tiedän, tässä on nyt sellainen tilanne, että meillä on kiire kerätä nämä kaikki, jos me halutaan päästä eteenpäin. Joten tota no, niin se on vähän huonompi homma. Uh, mutta katsotaan, sit, täältä kerätään nyt tuolta noin yksi tollanen. Ja katsotaan sitten, että mitä tapahtuu sen kanssa, jos me otetaan toi nytten. Ja ei muuten jäädä nyt kiinni missään nimessä, joten katsotaan siitä. Ei, älä nyt aloita alusta, alusta koko juttua. Ei vitsit, okei, okay, no niin kerään nyt se, kerään nyt se. No niin, hyvä, hyvä. Sitten mennään tänne näin, otetaan tästä näin. Please, anna mun ottaa tää kiltisti tästä näin, kiitos. Ahtoa. Kyllä se auttaa, kun lässyttää noille vartijoille, niin sitten ne on silleen, että hei, mitä sä lässytät? Siinä mä mitä. Ja niin, just näin. Äh, onks toi Ei, hyvä. Okei, okay, sitten sit me mennään. Sit me mennään! Viedään tää satsi ja sit me tarvitaan siis äh, alle 300 tonnia, joten sen nyt saa kevyesti, helposti kerätty tosta noin pikaseen vaan. Otetaan vaan muutama tällainen, niin se on siinä. Eli tosta noin. Tuosta noin tämä. Mikä on paras soitin? Mä en tiedä mikä on paras soitin. Hyvä kysymys. Erittäin loistava kysymys. Jos teillä on lempari soittimi, kertokaa ihmeessä. Slinkin äänet on loistavia. No kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Ei lähe nyt tuu tänne häiritsee kun mulla on tästä myös peli kesken. Ei vitsit. Ei vitsit. Okei, okay. moi. Moi vei jo taas. Moi moi. Laitetaan tolleen taas. Taas vaihteeksi. Uh, Tuosta toi. Ja tota, tota joo. Uh. Um, um, um. tuolta panda saanko. Hei, panda, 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 please, please, please. Ei vitsi, kun nää no, on no, vaikea no, osa. Nää no, osa on tosi vaikeet saada. tosta noin saatiin, noin. Hyvä, todella pieni osa. Ukulelo, ukulele on paras kuulemma jonkun mielestä. Okei, okay. okei, okay, okei. Okay. Mielenkiintoinen valinta. Hyvä valinta ehkä. Ei, kuka mua nyt haastaa taas. Kiitos, kiitos, kiitos. Mulla pari on kitara. Kitara on kans kyllä Sitä en osaa itse soittaa, mutta haluisin osata. Tai että olisi hienoa osata soittaa kitaraa, sitä mä tarkoitan lähinnä. Öö, ja tota... 150 tonni meillä on nytten, joten ihan muutama kulkaa. Vitsit, mä enkä Mä otetaan toi. Ja sitten, äh, siis mä tarvin silleen, mulla on 300 000 yhteensä, joten katsotaan tosta saadaan niin, että mulla on nyt 170 tonnia. Sitten me otetaan täältä näin. Käytännössä mä kerään nämä kaikki, niin mä luulen, että se on siinä. Eli otetaan tää nyt tästä näin. Tällä tavalla noin. Ja sitten me voidaan laittaa toi välillä, niin nähdään, ettei me haasta ketään vahingossa, koska me ei haluta haastaa ketään toista. Ja tosta saadaan. Aha, mo, moi. Moi, moi tyyppi, hei. Sä äh, Saat vähän niinku mun lähellä. Hei, kuulitko, moi. Moi moi, moi moi. Tuosta otetaan toi, niin onko sitten meillä tarpeeksi? Mä luulen, että tää ei ihan vielä riitä, mutta sit seuraava saatta ne riittää, eli No! Mitä? Ei! Mistä? Ei oo todellista! Miten niin jäin kiinni? Voi vitsit! Oh my god! Tiedättekö mitä? Mä jään kiinni. No ehkä sen sitten en arva sittenkin. Mutta me tehdään nyt sillä tavalla, että me tullaan lopettelemaan tää striimi tähän näin. Ensi kerralla kautta, millainen se jalokivikauppa on. Ja jos te olette näissä jo ennakkoon, niin todennäköisesti jatkoilla tänään päästään sinne asti. Ja tota, Discordin tosiaan pääsee jatkoilla. Tulkaa jäsenet messiin. Ja tota, eikö ole kärsittävää. No on ärsyttävää. Ja tota, joo. Jatketaan sitten myöhemmin. Ja tota, ei muuta. Se on. Moi. Car.